Siinä meni saman tien sopimukset uusiksi, eli juosta kipittämään lähti vasemman joukkueen kapua ja toki Team Mäki joutuu siinä vaiheessa turvautumaan myöskin tähän vilpilliseen liikuntamuotoon eli juoksemiseen. Sieltä vasemmanpuolimainen joukkue pääsee laskemaan ja aika mainiosti menee kuitenkin huomioiden laskijan ikä. Ja myöskin oikeanpuolimainen joukkue pääsee starttiin. Hyvin tulee. Voidaan puhua äärimmäisen tasaisesta kilpailusta. Siinä tarkastetaan vielä, että kepin paikka on oikea ja oikeahan se oli, koska se on itse tehty rata. Vasemmanpuolimainen joukkue pääsee myös liikenteeseen, kun oikeanpuolimainen joukkue pääsee maaliin. Noin ikään ja siinä vaihtuu viestinviejä. Äärimmäisen mainio kilpailu on meneillään. Aurinkohan paistaa tämän viimeisen kuumanlähön kunniaksi tuolta vuoren takaa. Ja tuo näin oman mausteensa tähän kilpailuun. Ja sieltä vasemmanpuolimainen joukkue pääsee laskemaan nyt on Eskolan pojalla sen verran haparoivaa tyyliä, että tämä ei välttämättä tule maaliin asti. Ja kuitenkin pystyy Skarpata ja vielä ottaa vauhtiakin siinä, kun oikeanpuolimaisella radalla selvästikin pannaan vasta isompaa vaihetta silmään. Ja lähdetään. Ja se olikin vasemmanpuolimainen joukkue, joka laittoi isompaa vaihetta silmään. Nyt. Yleensä voi ottaa tästä mallia. Suuninkaan ei ole mikään juniorikilpailija kyseessä ja painaa tuommoista vauhtia ylöspäin, että varmasti Cooperi taittuu alle 12 minuuttiin tällä kaverilla. Sieltä oikeanpuolimainen rata nyt lähti myöskin laskemaan. Hetkinen, nyt selostaja joudutaan vaihtamaan. Siellä tuli kaatumatappaus yllättävä. Elää juokse ylös asti. Noin, siinä kierrettiin oikein. Ja vielä näytösluonteisesti kuuluttajalla alkaa hengestys vaivata ja vaihtuu selostaja tässä. Noin. No niin, ja toinen joukkue tulikin maaliin ja meillä ankkuri lähtee. Ja nyt niinku aro pupuu, niinku huomaatte. Nyt mennään eikä meinata.